Siellä ykköstykilläkään, eli Hämeenahollakaan kyllä sihti kohdillaan. Hämeenahon kiekossa. Sitten vaan maalin edustalle. Lopulta kiekon ottaa Davidson. Vie kulmaukseen. Mennään 4-4 vastaan. Edelleenkin Matin Mikko. Sitten Määttä. Määttä nousee maalille. Ja se on Rami Määttä, joka tekee uransa ensimmäisen maalin. Ja sieltähän se sitten tulee. Rami Määttä ja mies tuulettaa. Ja yleisö tuulettaa. Se on ennätysmiehelle uran ensimmäinen liigamaali. Ja Rami Määttä ottaa koko yleisön mukaansa. Tällä tavalla pitää tuuletella. Rampo Määttä laittaa kiekon häkkiin aivan sinne yläkulmaan. Nousee maalille ja kiekko sisään. Rami Määttä tosiaan iskee viimeinkin sen liigamaalin. 0+5 on tällä kaudella Määtän tehot. Ja 0+24 on koko uran tehot, mutta nyt tulee myöskin maali Rami Määtälle ja liigapelejä alkaa olla jo takana ja yleisöä herkutellaan täällä vieläkin. Se on 177. liigapeli, joka tuo päivänvalon. Rami Määttä iskee uransa ensimmäisen liigamaalin.